juttu on muistanut kerran toivomuksen mukaisesti. Sitten miestä otetaan pois tilanteesta Wiedman. Wiedman pitää kiekkoa edelleen hyvin, painaa Wiedman maalin takaa. Nyt sitten vaan kiekkoa luukulla. Siinä on paikka ja siinä on maa! Ei ole maali! Maali, niin nähdään tällä kaudella vielä paljon paljon lisää. Nyt tulee Tappara ja siihen tulee vetopaikka Tuukka Mäntylälle. Mies kiertää hienosti siinä lukkopuolustus. TPS tietysti. Ja viime kaudella mies pelasi divariakin jossain, mutta se nyt jääkö jonkun muun muistettavaksi, missä Vehanen ja loistotorjunta ja sitten vielä toisen kerran loistavat venytykset Petri Vehanen. Oppivaa kiekkoa kuitenkaan aivan haltuunsa saa, niin ottaa sitten Hermanni Wiedman, hyvä syöttö siihen luukulle, eikä se ole Hermanni Wiedman, vaan se on Toni Koivisto. Ja sitten on paikka jälleen, mutta ne tulee sieltä maalin takaa, pitää edelleen lätkää. Siinä kuitenkin roikkuu sitten oranssin valkoista miestä niin paljon miessä kiinni. Nyt tulee Viidanen hyvin siihen luukulle ja siinä on maali. Ylivoima osumaan ja toisen kerran jo tässä ottelussa Lukko pääsee ylivoimaansa testaamaan. Uusi kartano pyörittää hyvin ja siihen tulee maali kulmalle ja nyt on lähellä, nyt on jäämsä maali ja Saarella on aivan paikassa! Ei, ainoa verkko, joka heilu on päätty ja se on siinä sitten setil. A-junioreiden otteluita kesällä takana. Uusi kartano, hyvä jättö Saarelalle. Voi todeta, nyt tulee Saarella jäljelle, että sillä haetaan laukauspaikka. Reikkö 8, VHV 5. Syöttö siihen, että siitä lähtee laukaus ja nyt on maalipaikka, mutta Draper kestää, vielä kestää. Tuomas Draper, loistava maalivahti työskentelyä ja sitten on miestä kasassa tuossa siniviivan ympyrän päällä. Pyörähtää siellä sitten yhdessä Jämsän kanssa Uusikartanon maalin takana ja nyt Saarelalle paikka ja laukaus lähtee, mutta Draper kestää. Ja nyt alkaa olla Sjögrenkin siellä kunnossa sitten jo. Joten sepaimasta ei onneksi ollut kysymys ja nyt tulee Tappara vaarallisesti luukulle, mutta Vehanen torjuu, kestää. Sinne jäävät sitten vielä Saarela sekä Laaksonen. No Saarela tulee pois, Jämsä hyppää kehiin. Laaksonen ehtii tuohon kiekkoon, mutta Tappara nyt sitten pitää lätkän kuitenkin alueella. Kiekko toiseen laittaa, siellä on välivaara. Välivaara ampuu ja sieltä se menee Vehasen harojen välistä. Helpohko laukaus uppoaa sisään ja sytyttää punalampun Tapparalle. Ensimmäistä kertaa ottelussa ajassa 27-11. Jyrki Välivaara on maalin tekijä, puolustaja, pelaaja, joka siirtyy Jypistä Tapparaan tälle kaudelle. Ja se on Välivaaran ensimmäinen maali tällä kaudella SM Liigassa. Tappara voittaa oman pääaloituksen. Ja pian ovat molemmat joukkueet sitten täysilukuisina jälleen. Lukko tulee täysilukuiseksi. Siellä taitaa olla kolmosketju. Ainakin osittain edelleen jäällä. Ja nyt tulee paha paikka Tapparalle. Saravo Vehanen. Syttyykö punalamppu? Ei syty ainakaan vielä. Edelleen irvittävä mylly tuossa maali edessä. Rangaistus on tulossa Lukolle. Kiekko pian tosissaan. Vai onko se sitten tulossa molemmille joukkueille? Kyllä näin taitaa olla, mutta vielä on sitten nyrkit pystyssä Sjögrenillä. Ja kasan alta löytyy myöskin. Tilanteessa siis mennään äijäsuolla. Lukkojoukkue on taistellut hienosti tässä ottelussa. Ja ajoittain jopa hallinnut ottelutapahtumia, sitten iskee Grönvall 0-2. Se tulee suhteellisen helposti tuo maali, sen verran hyvä maski saa Tappara siihen rakennettua. Vehase eteen, ettei Vehasella ole mitään mahdollisuutta tuota kiekkoa. Kahden joukkueen ero. Lukolla 5-2, ylivoimaa saatu pelata Saarella ja nopea syöttö jo siitä lähtee. Ja Saarella, mikä maali! Ai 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 ai! Saarella asuttaa sitten Draperin niin sanotusti kaaville ja Draper on siinä sitten tilanteessa täysin ulkona, kun Saarella hetken aikaa näyttää siltä, että mies syöttää, mutta kääntää sitten kuitenkin veton puolelle tuon kiekon ja perään painaa Markus Jämsä. Ja Jämsä tulee siihen hyvin katkomaan Draperin syöttöä. Pitääkö vielä kiekko omillaan? Hyvin taistelee ja siihen tulee paikka Kaipaiselle. Kaipainen ampuu! Draper torjuu eteensä.
Lukko tulee 3-2 vastaan, Jämselle tulee paikka ja laukaus! Mutta Mäntylä tulee sen verran hyvin vastaan, että pitää kiekko Tapparalla. Ja pitää sen nimenomaan tuolla Lukko päädyssä vaarallisesti. Mäntylä syöttää siihen maalin kulmalle ja siinä on sitten Pehasella. Menee pois Tapparan päädystä. Janne Ojanen. Laukaus lähtee, laukaus. Mitenkä on onnistuttu kesäaika ja aikana tekemään nuorista miehistä liigatason pelureita? Tähän vastaa Lukon joukkueen johtaja Pekka Wallenius. Jaa, tuo olikin hyvä kysymys. Varmaan he kaikki on nyt liigapelaajia kuin liigassa pelaavat, mutta toki tässä on kysymys aika paljon pidemmästä projektista kuin yhden kesän projektista. Että näiden nuorten lahjakkaiden pelaajien kerääminen tänne ja joukkueen rakentaminen, niin tässä puhutaan 2-3 vuoden projektista nyt ensin ja uskon, että pääosa näistä poista kasvaa todella laadukkaaksi liigapelaajaksi vielä tämän kauden aikana ja ensi kauden aikana ei tulee sitten huippuja. Se on pommi varma. Tämä projekti on toisenlainen ja minun näkemykseni on ainakin se, että tähän projektiin ehkä ei Vasili Tihonov sopisi samalla tavalla kuin Ismo Lehkonen. Me tiedämme, mikä mies Ika on. Hän on ennen kaikkea tullut tunnetuksi nimenomaan nuorten pelaajien kasvattajana, kouluttajana, tehnyt heistä huippupelaajia, auttanut heidät sille tielle, kovaharjoittelun tielle. Ja ehkä Ikassa jäällä harjoituksissa näkyy se, että hän paneutuu todella huolellisesti jokaisen kaverin tekemisiin, virheisiin, niihin mitä pitää parantaa. Ja yleensäkin tämmöisen yksilökohtaisen valmennuksen puolella niin väittäisin, että Ika on varmasti paras valmentaja, jonka minä olen nähnyt. Semmoinen tietyn tyyppinen kärsivällisyys, niin sitä toivoisin tietysti samalla tavalla kuin me organisaatiossa yritämme vaatia sitä itseltämme, niin toivoisimme yleisöltä myöskin kärsivällistä kannustusta tälle varsin nuorekkaalle joukkueelle, joka tänäänkin todella on esittänyt erittäin hyvää jääkiekkoa. Ei vaan se on Normio. Normio ampuu sitä hyvin. Reper torjuu. Kolmea vastaa tasoitusmaalia tähän otteluun. Siitä lähtee ensimmäinen lyöntilaukaus. Siellä on Tapparan pelaaja Mailakin kappaleena. Lukko pelaa tällä hetkellä periaatteessa. 5-2 vastaa laukaus lähtee. Vaihto saa sieltä uuden kepin tilalle. Jämsä. Ja siinä on Niskala. Niskala kuti lähtee ja maali! Maali, maali, maali! Se on siinä. Tasoitus isketään. 37 sekuntia ehtivät nuo rangaistukset paneeta. Lukko nousee tasoihin riemukkaasti tässä ottelussa. 2-2 Lukko Tappara. Ja kuka siinä on sitten? Onko se Viinanen, joka tuosta maalinkulmelta sen kiekon verkon perukolle tykkää? Tilanteessa miehille, jos siihen yrittää. Tappara tulee kuitenkin vielä vaarallisesti. Ai, näitä tilanteita Janne Ojaselle kiekko jää. Ja nyt tullaan luukulle. Pois. Ja Vehanen pistää räpsä ojoon ja siellä. Jälleen voittaa Lukko aloituksen, mutta nyt tulee Ojanen. Ja oi, mikä Vehasen pelastus! Jopa. Ja ansaitsee kyllä ehdottomasti tämän pisteen, jollei 2, kun Kaipainen tulee ja siinä on maali lähellä. Tulta Mäntylä sitten painivat siellä Grönvall ja muut ystävät kiekosta. Normi oli siinä painimassa ja oi mikä venytys jälleen.